Paikka on kyllä aika kaunis. Meri. Huipaa. Voidaanko me toivoa yhtään enemmän? Taksilla täältä kentälle maksaa noin 12 dinaria, eli 3-4 euroa. Måste payra för en fotografering. Aha. Ja, oj. Yeah, how much? 100 dinar. 100 dinar. Oh yes. Nämä hollantilaiset on aika hauskoja veikkoja. Täällä niitä on täällä takapenkillä enemmänkin. Ja näin olemme tulleet Sitrukselle. So. Ja Sokri is my old friend. Hän on vanha ystävä. Mä oon tavannut jo 5 vuotta sitten ja myy takin, joka on mulla vieläkin käytössä. Kiitos. Hän on iloinen ja nyt hän tarjoaa mulle, mitä sä tarjoat? Sortsia. Yes. Tällä sanotaan. Niin. On vaikea kenttä, ei sitä jaksa kävellä, eikä muutenkaan Pertin kanssa kävellä. Täältä. Iloisia veikkoja. No niin. Merci beaucoup. Ei se ihan täytellinen ollut, mutta alueet ja rangeit ja yes. Lähtee sitten tuonne oikealle ylämäkiin. Ja taas Pertti joutui rattiin. Hän on loistava ajaja. Jos ajat, niin älä ota. Here are big boss. Morning. Ja täällä tulevat Tunisiat ja Tiger Woodsit harjoittelemaan. Sanottu niin, että täällä tämä liikenne on kaikista vaarallisinta. Voihan se ollakin. Ja tää liikenne täällä tuntuu olevan pikkusen niinku joustavampi. Shukran.
on sitten tämmönen spa-osasto. Hello. Hello. Excuse me. كنت باين ما شاء الله. Luksusta hoidetaan jalkaa. يا Ja siinä onkin tekemistä. منال تقول دكتورة مصلي على النبي. دكتور. Doktor. Näin sitä golfarin jalkoja hierotaan ja hoidetaan. Hienoa. How is business? Business is very good. Sounds a good idea. Yeah. From the clever man. Tässä aamuisin kokoonnutaan jälleen uudelle pelikierrokselle. Kello on 8 ja suomalaiset haluaa pelata aikaisin. Miten on mennyt? No vaihtelevasti. Minkälaiset on kentät? Mielenkiintoiset. Että palloja menee. Ootko nauttinut täällä olosta? Kyllä vaan aurinko paistaa ja ihan lämmintä. Sitä tultiin hakemaan. Miten tää hotelli ja nämä on? Palvelut toimii kaikki ihan hyvin ja kissoja on mukava syöttää. How about you? Fine, thank you. Yeah. How about this Finnish group? They are fantastic, you know. Hyvä huomenta. Hyvää huomenta. How fantastic. No, onko tämä päivä toivoa täynnä taas golfin suhteen? Se on aina tässä vaiheessa toivoa täynnä. Miten on mennyt? No, vaihtelevasti. Joo, vaikeat kentät on vähän. Eikö ole? Toivottavasti paranee loppuun. Niin, ja kuntoon kysytään. Nimenomaan. Joo. Oletteko muuten viihtynyt täällä? Kyllä ihan ok paikka. Et on vastannut odotuksia. Joo, kyllä. Tiedettiin jo, ettei tämä nyt ihan huippuhotelli ole, mutta ihan hyvä. Niin, hinta-laatuisuus kuitenkin. Joo, pelaatte. Näin. Joo. Ja ilmat on mitä parhaimmat. Joo, hyvä. Mites sinä? Ihan samaa mieltä. Samaa mieltä? Onko sä sun miehes vai? Ahaa. No sitten ymmärrän. Teillä on näin päin vielä. Hyvä. Entäs sinä? Ootko ollut tyytyväinen? Melkein kaikki. Niin. Melkein kaikki. Melkein kaikki. Mihin ei? Saa esittää ihan rehellisen mielipiteen. Kun opas puhuu, tai meidän vetäjä ei puhu suomea. Niin. Se on, kun mä en osaa kielen, niin se on kaikki pahin. Joo, ymmärrän. Se on oikein toimeen, niin kuin mihinkään turhaan mennä, kun ei kuule ja hänen viestejä ei ymmärrä ja tämmöistä. Joo, se on kyllä näin, että... Kun muuten ihan jees. Joo. Onneksi on ympärillä suomalaisia kuitenkin. Että... Joo, ja joku tullutkaan aina pitää kysyä. Joo. Kuulee jostain muualta. Joo. Tää oli ihan hyvä näkö. No niin. Illalla oli niin hilpeetä. Ja on tänäänkin. Muistaaksä mitä sä lupasit? Oli erittäin notkea mies siellä, mitä mä ihailin. Oli notkeita miehiä, joo. Muistaaksä mitä sä lupasit? Totta kai. Joo. Me mennään yhdessä karaokeen laulamaan Ollaan BN sinne tekilaa kahvia. Niin. Koko yö. Joo. Mites golfia on mennyt? Erittäin hyvin, kiitos kyllä golfissa. Entäs miten teillä on aika muuten kulunut? Kyllä, siis meidän aika on kyllä erittäin hyvin. Me olemme käyty pelaamassa tennistä ja uimassa ja jumpattu altaassa ja semmosia. Ja syöty tietysti paljon ja keskustellut, seurusteltu.
Where is Helsinki? No niin. No niin. Berlin, Moscow, Budapest, Paris, Barcelona, Rabat, Tunisia, and Jauni. How about you, Imad? How is life? Life is wonderful. Life is great. We are in paradise here. Sun is shining, white beaches, nice sea, and good company, good friends. Yeah. Life is good. And tomorrow golf. And tomorrow golf. Kentälle. We are doing at least one Tämä meidän tuttu kuski. Siellä. Every March or let's say Imad ja sitten on golfystäviä tuolta Estoniasta ja Virosta. Oi. Otepää poikia. Oikein mukavia kavereita. No, no, that's it. No niin, Imad, you have played this on the white tees. Yes, I did. Actually, the course which we are playing, the La Forêt, is totally another game, another course. I mean, playing from the white. White, yeah. It's really spectacular. It's one of them here. We have a par 3, hole number 4, 183 meters, all over the forest, and then you just have a little bit of fairway before the green, and then it's uphill. It's really very beautiful and challenging hole. Yeah. That's nice par 3 hole. Be good. Down, down. What happened? Oh, in the hole! Mites pojat on mennyt golfit? No vaihtelevasti. Kohtuullisesti. Iikeli tehty ja monta pöydiä. Hyvä. Joo. Joo, tulee tasoitusputoa, niinkö? Ei tuttua näillä. Meillä on vähän niinku omilla sääntelyillä, että saa asettaa palloa. Joo. No mites kentät? Kentät on ihan hyvin. Onko liian vaikeita? Ei oo, meillä on kotonakin Freemin kenttä. Missä päin? Kerigolf. Kerigolfi, sanoo jumatuksi. Silloin te osaatte pelata täälläkin. No ei osaa. Jaa. Täällä on häiriötekijä. Mikä on häiriötekijä? Ehkä se on kuningas alkoholi. Joo, onko teillä turnausväsymystä vai? No 2 viikkoa. 2 viikkoa on täällä. No sitten joo. Me ollaan 4 päivää ja meitä rupeaa nyt väsyttää. Hyvä. No niin. Tästä se Imad lähettää pallonsa vihaisesti tuonne kaukana siintävään greeniä. No niin, let's see. Siinä on myöskin vaaroja, mutta hän ei niistä välitä. Hän on kylmäpäinen. Oi! Vad fan kuuluu? Very good. In the middle of the fairway, 50 meters left. Pogi. Pogi. والوداد العين متى أشوفك يا غايب عني أهلا الفرقة والله
ورادك على عيني Emän hallu. Miestä naulattaa, vaikka peli ei ole mennyt oikein. Ai, elä. Heilu se. Oh! Blue! Oh! Monesko? Hänellä on useita lyöntejä jo ennen tätä, mutta meni ohi. Ja nämäkin jatkuu. Voi. Yeah. I think it's a very nice destination to come and visit Tunisia and to come and play golf. Lovely weather and a lot of space to play a lot of golf. So welcome everybody. And it's increasing all the time, or? Yes. Yeah. So it's increasing, and I think golfers are very happy to experience this course. Can we expect that connection from Finland would be better than through Paris? Yeah, we hope so. We are working on it. For a direct flight would be very, very good, of course. And we are working on it on different levels. So hopefully we will have it in the future. Yeah. That will be very, very good. Yeah. Je suis venu avec les chaussures et la casquette de Paris. Täällä on erinomaiset harjoituspaikat. Enemmän pitäisi olla vaan malttia viihtyä ennen peliä ja jopa pelin jälkeenkin. Tätä ei pitäisi... Hello, good morning. Yeah, good morning. Live. How are you doing? Yeah, welcome. Tätä ei enää Pertti pitäisi koskaan tehdä, että kesken pelaamisen niin käydään proolla, koska eikö se ole tunnetusti niin, että sitten vasta lyönti on niin kuin hukassa. And your name is? Fiti on meidän suuri idolit. Ja katsotaan mihin hän pystyy. Epäilen kyllä vähän. Että. Personal trainer. No niin, Pertti aloittaa. Okay. Joo. Olette koko ajan ollut hävyksissä. Me ollaan oltu teidän jäljissä tuossa golfissa. Tää tulee golflisin sivulle.
Täällä on meidän tyttöjä. Salaatit ja on lämmintä ruokaa ja hello. How are you? Fine, thanks. No, joo. Mitä meillä on täällä tänään? Diettiannos. Petit gars, petit fini. Ja Harissa ja noin. Okay, Thank you. thank you. Nyt on Ramadan aika ja kaikki paikat ei ole kyllä auki. Ja on sunnuntai päivä vielä, että täällä on olla hyvin rauhallista. Tässä on tää niin sanottu kasba, josta nää ja ranta. Tässäkin on hieno kahvila, tää on tässä linnoituksen vieressä, mutta tämä lady ei petä niin kuin toi mies. Yes. No. For lady or for men? Ladies for yes, five. late. Old woman. Okay, Me lähdettiin 250 ja päädyttiin 100 tässä. Tää on nyt نحطها كل واحدة 340. نريدها ونحبيت نحطها في الحلقة نجيب الضبط في الحلقة والله في الحلقة نجي أحسن من الكيك Ei riitä. Yes. Ei, iso vie. Bigger, okay. Hatiin bigger. Thank you. Thank you. Now you are rich. You make good deals. Good day. Ollaan nyt helpottuneita, kun meillä on vyöt ja sitten on naisille tuliaisiksi nämä kaftanit. Onkohan ne tarpeeksi isot? On ne. Sorry, hello. One dinar. Oh. Yes, yes. No niin. I did that in the shop. Sorry, just to show myself. Vihanneksi on ehdottomasti kielletty syömästä raakana täällä. Mutta Pertti otti riskin ja minä myös. Tässä voi käydä huonosti tai hyvin huonosti. Niin. Tässä nyt meillä on laskuaika ja meillä oli 2 tellaa, eli iso pullo 10. Sitten oli kana, joka oli suht hyvää, 30. Entrecôte, joka oli kuin kengän pohjaa, en nähnytkään entrecôta, 35. Ja pullo Magon punaviiniä 45 800. Eli lasku kokonaisuudessaan 131 800. Eikö anteeksi, 131,8 dinaaria. Niin silloin tämä tekee, eurossa tekee, jos nyt 3 vähän jakaa sen karkeasti. Paljon 40. Per nuppi. Ei kun yhteensä. Niin yhteensä 20 per nuppia about. Niin ei tää nyt niin paha ole.
Joo, parikymppiä. No niin. Tässä on parturi, siinä oli parturi auki, mutta kun ei oikein... Open, no. Oh, selvä. Joo, vielä yksi kärsimys. Ja Pertti, sulle sama. Ei. Ilman muuta. Ei varmaan. Jaettuna 3 jakakaa itse vähän yli 10 tää koko. 60. 60 dinaria lisää. Good evening. Want to see our chicken? Chicken curry. Chicken, joo. On you. Tässä on meillä Pertin kanssa tämmönen kiinalainen kattaus. Ja ei tää nyt niin huonolta näytä. Siinä on kanaa ja pihviä ja shrimpsiä ja jotain ja näin. Ja tyytyväinen mies siellä toisella puolella. Otetaan sille. Otetaan sille. Ja siitä vaan kakkuja valitsemaan. Romanttista meillä on Pertin kanssa ruusupöydässä ja tässä on tää kylpyläosassa sitten kaikki ne mahdolliset palvelumme ja altaineen. Taas odotellaan toiveikkaana. Tämä porukka on suurin osa lähdössä toiselle päivälle. Tässä on sekaisin suomalaisia ja Siis Miss Sunshine. The same old bad guys. The same. Raski pojille antaa vähän tippiä ja muuta, niin saa aina parhaat välineet. Niin tästä aivan uusi. Hieno. Golfauto. Jumala. Hyvä oli. Näinhän tulee. Good morning. Miten menee? Hyvin. Ja, good. Täällä toimii palvelu. Täällä pidetään asiakas tyytyväisenä. Häntä kuunnellaan herkällä korvalla.
Tässä on nyt Pleasure-porukkaa kanssa ja te olette vetänyt pari rundia, niin mitkä on nyt semmoiset fiilikset? Joo, reissu lähti nihkeästi liikkeelle. Se oli se pari sivua. Sitten siinä oli vähän sähläystä, että miten ne laukut tulee. No se kun saatiin sitten, niin sittenhän se mieli lähti koheneen. Eilen oli vähän tuulinen päivä, ei meihin vähän reilu yksin verran. Tänään on ollut täydellistä. Joo. Tänään on ollut täydellistä. Tosi, hotelli on ihan niin kuin oikeastaan semmonen, mitä odotettiinkin, että ruokaa mitä on, ihan ok ja näin. Ja henkilökunta erittäin ystävällistä. Hintalaatuisuudessa sanoisin, että erinomainen. Joo. Te olette viikon reissun ikään. Viikon reissu. Joo. Mites sulla? Pelit meni? Pelit meni vähän siinä soo. Oli paljon hyvää, mutta oli vähän mustia hetkiäkin. Joo. Mistäpä otat sen niinku samaa porukkaa jostain samasta klubi? Ei, mä oon Koukkavieressä. Mistä? Siis mä oon vaan heittäytynyt tähän jengiin mukaan. Ajaa. Mä oon itse tuolta Raaseporista. Niin nyt täällä oot heittäytynyt vai? Joo, kyllä. Niin. Me asutaan kaikki Riihimäellä ja pelataan kytäjägolfissa. Just ollaan joo. vanhoja koulukavereita. Joo. Mitä toi vaikutti toi? Te pelasitte varmaan ton Floreen. Floreen pelattiin. Floreen, joo. Tänään ja eilen sitä, mikä oli versio. Joo. Tää oli ihan, siis ei kentässä mitään vikaa, ihan kiva kenttä toi Foretti. Se laittaa, siinä on aika haastavia väyliä muutama. Joo. Ihan mukava. Joo. Mutta että niin tähän saakka hintalaatuisuus on hyvä. On joo. Niin. Erinomainen joo. Ihan ei heittää. Eka kertaa kaikki ollaan tulisijassa. Olen kyllä nyt tyytyväisiä. Joo. Hyvä, kiitos. Mistä päin sä Anne oot? Kuopiosta. Miten sä valitsit tämän reissun? No mä kattelin niitä matkoja ja hinnan perusteella kato, kun yksin on liikenteessä, niin ei ole niin iso se yhden huonehengen lisää, niin siksi valitsin. Se oli euro vai? Euronko se? Ei ollut, kun tuohon hotelliin mä oon siinä Fenicia, niin 65 euroa. Paljon? 65 euroa. Niin koko viikko? Niin yhden hengen lisää, joo. Kyllä. Joo. Mutta ja sitten entäs nämä ilmat? No senkin takia kyllä, että ajattelin, että täällä on varmaan lämmintä, mikä oli tietysti yksi syy, että tulin tänne. Ja sen takia, että en ole ennen ollut Tunisiassa, niin siksi tulin tänne. Niin, uusi satama. Tää on vähän erilainen kuin Hammametin vanha keskusta. Hän on hyvä mies. Good man. Ja siihen tuli jo seuraava sitten pari odottamaan. Me jätään pieni saitiin, jotta maksettiin 10 dinaria noille hevosille ja 10 dinaria noille kuskille. Mutta onhan tää hieno siinä on meri toisella puolella ja Medina eli paikallinen basaari. Noin. Mitä Pertti sanoo tästä? Tässä pikkuisen valitettiin tuosta soundipokasta, että oli sanoisinko sitkeä ja olikin. Mistä se pikkusen tuli siihen? Korvasin pienen painostuksen jälkeen, niin korvasin tämä ja mä oon joku fileen homma. Aina että ranskalaiset pilaa kaiken. Ei ranskalaisia tähän. Noin kastike, kermakastike. Näin. Ja samaa hintaa.
Käännäpä se kamera vielä tuonne satamaan päin, niin sä et missä ympäristössä. Mikähän? What's your name? Nejmi. Nejmidin. Satamaan päin kamera. Tähän vielä kun sais tomaattiketsuppia paljon tähän. Olisi täydellinen. Ei vaan. No niin. Ai. Nyt mentiin asiaan ytimeen. Loistavaa. No niin. Kyllä siellä uida pystyy, jos vaan tahtoo, että... Me olemme tulleet nyt Pertin kanssa tänne Tabarkan La Cigale golfiin ja kävin täällä 5 vuotta sitten ja tää oli vasta rakenteella ja nyt on hienoa katsoa, miten upea golf-rakennus tämähän on syntynyt ja tämähän on hieno kenttä kaiken kaikkiaan, menee upeasti tonne meren rannalle ja tuutte näkemään ja todella silloin oli elämys ja odotan, että nytkin. Aurinko paistaa, 23 astetta, hieno golfsää. Mikä meidän olessa? Pertti aloittaa tämän, nyt on, mikä päivä tänään, 20... Eihän se vaan valttanut odottaa. Tästä väylä numero 3 alkaa nämä hienot rantaväylät. Noin. Sama meno jatkuu. Tässä on par 3 nyt. 130 metriä tästä sinisiltä. Ja tässä näitä väyliä jatkuu ja jatkuu. Tämä on kyllä nyt viimeinen näitä rantaväyliä. Ja me nyt voidaan ihan Tunisiaan saakka näitä pelata. Eka kierros päättyy tähän Ysiväylään, joka on aika hieno, kanssa tuonne mäntypuineen tämmönen kapea ja tuoksuu hyvälle tämmöiselle mäntyöljylle. Ai, sinne vaan. Tämmöisen pelin jälkeen tää hassumpaa. Yksi semmonen pieni ongelma, viinipullotusta vielä puuttuu, mutta tulossa on. Ja siinä on pientä palaa ja salatit ja upea sää, 24 astetta. Mitä me enempää toivotaan elämästä. Ei mitään. Ja erinomainen palvelu, service. Ayman. Ah. Je suis Monsieur Ayman. Ayman.
I give 10 points. Tämmönen. Täällä on näköjään remonttia tekemään, niin kuin äänestä kuuluu, ja tässä on meidän johtaja, joka tulee opastaa meitä. Käydään katsoa joku huone ja joku juttu. Selvä. With all the sun and the golf and yeah. Yeah, well that's a problem. Martin, did you have a problems with Finnish golfers? No problem with Finnish golfers. Finnish golfers are very good golfers, I think. Most of the time they are I think the better golfers go abroad and play golf when it comes to Finland. Yeah. Why? I don't know. Maybe you leave the bad golfers at home and you bring the good golfers here. Meni viikko. Ei valitettavasti. Menikö liian nopeasti? Vähän liian nopeasti livahti. Vähän nopeasti livahti, joo. Jaa. Kuinka monta kierrosta ehditte pelata? Me pelattiin joku 8. Jaa. Pariisin lentoasemalla. Tää on viimeinen legi meillä.